Martela on toimistokalusteiden kokonaisvaltainen palveluntarjoaja. Eli me valmistamme toimistokalusteita, teemme asiakaskohtaisia projekteja, etsimme asiakkaalle aina parhaita mahdollisia kokonaisratkaisuja. Se core-asia, mitä Ropo meitä hyödyttää, on laskujen lähetyspalvelu. Saimme reilusti paremman palvelutason ja tehokkuustason ottamalla Ropon yhteistyökumppaniksi. Ja samalla kun tuli kokonaisvaltainen vastuu siitä laskujen lähetyksestä, niin operaattoriprosessit ja muut pystyttiin ulkoistamaan tehokkaasti yhdelle palveluntarjoajalle. Kun laskutuksen elinkaaripalvelussa on vain yksi yhteistyökumppani, kuten Ropo, niin silloin riski siitä, että jotain tietoa jää prosessissa puuttumaan, niin se pystytään minimoimaan. Sen lisäksi tähän hyvään asiakastyöhön liittyy Ropon raportointiportaalit ja hyvä ja läheinen yhteistyö asiakasvastaavien kanssa, josta pystytään esimerkiksi seuraamaan asiakkaiden takaisinmaksuaikoja hyvinkin yksityiskohtaisella tasolla ja asiakaskäyttäytymistä yleensä. Ropon asiantuntijuus on korkealla tasolla myös ulkomailla. Ja sitä kautta Ropon palvelupaletin levittäminen niin kuin Suomen ulkopuolelle on onnistunut hyvin. Prosessointi- ja monitorointimahdollisuudet paranivat selkeästi ja saimme prosessiin niin sanotusti jämäkkyyttä. Yhteistyö Ropon kanssa on sujunut erinomaisesti. Olemme aina saaneet vastauksia kaipaamiimme kysymyksiin ajallaan ja tehokkaasti ja yksiselitteisesti.